aloitettiin viime kesänä tällainen liuskekivilaatta pihaprojekti ja siitä semmoinen tarina, että vaimon mummo asui aikoinaan tuossa viereisellä tontilla ja sitten siitä jouduttiin sitten, en lähde erittelemään syitä tarkemmin, mutta purkamaan se talo ja sitten me pelastettiin nämä liuskekivilaatat. Niitä oli siellä useita kymmeniä neliömetrejä ja tosi vanha talo. Niitä jouduttiin kaivaa sieltä nurmikon altakin. Niitä oli piilossa tosi paljon ja sitten me ajateltiin, että säästetään siitä niin palanen tavallaan vähän tämän niin tavallaan alueen tai tontin historiaa, niin otettiin ne muun muassa sieltä. Mutta tämä projekti jäi kesken, mulla meni selkärikki jossain vaiheessa ja sitten tuli kaikenlaista ja tämä jää kesken. Ja ongelma on vähän nyt se, että tämä kaivo jäi tänne ylätasanteille ja sitten kaikki vesi kerääntyy tuohon alas ja me joudun nyt sitä aina sitten lappaamaan tuossa tai heittelee lumilapiolla tänne ylös ja toivottavasti toi kaivo nyt ei heti jäätyisi ainakaan, että saadaan sitten pärjätään talven yli ja keväällä sitten projekti jatkuu. Tää on muutenkin tehty kierrätysmateriaaleista. Täällä on paikallisesta Facebook-ryhmästä bongattiin tollasia, mitähän kiviä noi on, tommosia klassisia aaltokuvioisia kivenmurikoita. Ne haettiin, saatiin ilmatteeksi nekin ja kehystettiin vähän tätä sillä ja tehtiin tonne grillialueen ja sitten ensi keväänä sitten jatkuu tonne suuntaan sitten, en osaa vielä sanoa, että mitä sinne yritetään saada sinnekin kierrätysmatskuista jotain. Mikä ihme tää kanava sitten oikein on? Saat nyt todennäköisesti täällä ensimmäistä kertaa ja jos tää pitää johonkin lokeroon väkisin työntää, niin se on varmaan jonkunlainen urban homesteading, eli ollaan täällä itse asiassa Helsingissä kaupunkiolosuhteissa, urbaaneissa olosuhteissa, eli mun ei ole tarkoitus mitenkään silleen larpata mitään vanhoja aikoja tai maatilameininkiä, koska tää ei ole maatila, vaan tää on kaupungissa ja sitten omavaraistellaan täällä. Käytän termiä omavaraistelu, koska turha puhua omavaraisuudesta yhtään mitään, jos ei harrasta metsästystä ja käy kuitenkin päivätöissä, niin se on ehkä aikamoinen mahdottomuus näinä päivinä, mutta on kasvihuone ja sitten muuta tuommoista pienviljelyhommaa omiin tarpeisiin tossa ja sitä tulee varmaan paljon kanavalla näkymään. Ja nämä viljelyjutut, vaikka ollaan omakotitalossa, niin varmaan suurelta osin pystyy tekemään samoja asioita vaikka parvekkeella, eli on silleen siinä mielessä samaistuttavaa. Kosketuspintaa varmaan monella tähän ja mä en suinkaan asu täällä yksin. Mulla on täällä rakas vaimo ja sitten myöskin 2 poikaa, 14- ja 17-vuotiaat Peetu ja Veetti. Niin tosiaan tää on niin uusi juttu tää kanava, että mä en olisi kertonut heille tästä mitään. Eli en osaa vielä tässä vaiheessa sanoa, että tulevatko näkymään tällä kanavalla, mutta katsotaan, jos sekin on jossain vaiheessa mahdollista. Ja kesäisin me ollaan omavaraisia myös energian osalta. Muutamat kuukaudet, sanotaan tuosta huhtikuusta lokakuuhun ei tullut tänä vuonnakaan sähkölaskuja johtuen siitä, että meillä on nämä aurinkopaneelit ja sitten meillä on myös sähköauto, mitä ladataan lähes yksinomaan kotona, niin varmaan niistä aurinkopaneeleista tulee jossain vaiheessa juttua. Mulla on niistä kokemusta silleen vajaan 2 vuoden ajalta. Ja yksi ehkä semmoinen kantava teema myöskin on se mulla pyrkinyt siihen elämässä, että ostetaan vähemmän, ostetaan parempaa. Siihen liittyy myös asioiden niistä huolehtiminen, tavaroiden kunnossapito. Eli varmaan aika monella jaksolla, niin kuin tänäänkin, niin korjataan jotain ja pidetään kamoista hyvää huolta. Ja yksi asia, mistä monet mun toisen kanavan tilaajat, eli Kanootti ja Tomaatti retkeilykanavan tilaajat tietää mut tommosesta niin sanotusta basecampista, joka ehkä useammalle ei ole tuttu, mutta sillä kanavalla mä aikoinaan tein semmoista videosarjaa, että kokkailtiin tässä ulkona avotulella tai muuten vaan niin ruokia, jotka soveltuu osittain myös retkeilyyn, niin mä vähän niin kuin adoptoin sen homman nyt tälle kanavalle. Eli jatkossa tulee näitä Basecamp-kokkailujuttuja niin kuin tänäänkin. Tää on pientä myllerrystä kokenut tää meidän piha ja sitä entistä Basecampia ei tavallaan enää oo. Se on nykyään meidän autopaikka. Et nyt on tossa niin tämmönen väliaikainen ja sitäkin tässä varmaan talven aikana sit mun on tarkoitus rakentaa kokonaan uusi niin sanottu Basecamp, missä sitten tulee näitä kokkailuhommia. Tää kanava on uusi, varmaan moni asia muotoutuu tässä tehdessä, eli tulee varmaan jotain, mistä mä en nyt osaa kertoa etukäteen, mutta tällaiset niin on lähtökohdat ja pistä ihmeessä kanava tilaukseen, jos nämä teemat sua kiinnostaa. Ja tosiaan sitten, kun oot kanavan tilaaja ja mahdollisesti laittanut ne kellohälytykset päälle, niin myöskin saat sitten tiedon uusista videoista, mutta lähdetään hommiin.
Meillä itse asiassa tulee tonne meidän etupihalle grillipaikka. Mutta mä kuitenkin ehkä ajattelin sen basecampin tehdä tähän. Tässä on tällainen tässä kasvihuoneen vieressä ja sitten on paljon polttopuupinon vieressä tällainen vähän tämmöinen niin epätila. Ja sitten tässä on sellainen hassu juttu, että tässä on naapuriin matkaa kuitenkin melkein 5 metriä ja sitten naapureilla on tollainen kohtuullisen hyvä näkösuoja, tuolla tuija-aita tuolla ja meillä on myös tässä niin kesällä varsinkin, kun tämä levittäytyy tästä, niin varmaan 2-3 metriä leveä tollainen sireenipuska ja sitten tuossa on välissä tommonen melkein 2 metriä pitkä oja. Niin mä jo aikaisemminkin sitä vähän mietin, että nyt kun tuossa on toi naapuri tuija-aita, niin mä ehkä vähän levennän tätä meidän tontin osalta. Otan tätä kenties tämän koko sireenipuskan tästä veke, tai sitten ainakin leikkaan sitä aika paljon ja sitten siirrän vähän tätä niin kuin tavallaan tuonne. Tässä on tosi monta 4 metriä tilaa tässä kulmassa. Tää on vähän sellainen niin kuin joutomaa ollut aikaisemmin, että tässä ei niin tälle oikein mitään käyttöä. Niin